Easy Calibre LT on Autorobotin kehittämä uusi P2P-mittalaite. Sen tärkeimmät ominaisuudet ovat langaton Wi-Fi-yhteys, selkeä OLED-näyttö, ladattava litiumioni-akku, jolla käyttöaika on jopa 20 tuntia akun kapasiteetista riippuen, USB-C-lataus, pituuden mittaus alkaen 235 mm. Maksimipituus 2800 mm kahdella pituusjatkeella. Easy Calibre LT:ssä on 3 toimintatilaa. Vertailumittaus, referenssimittaus, datasheet-suitetila. Myyntipakkaus sisältää mittaharpin, ensimmäisen pituusjatkeen, toisen pituusjatkeen, VLAN USB-sovittimen, ohjelmiston USB-muistitikulla, 6 kappaletta 100 mm korkeusjatkoja, mittavälineet, alumiinisalkun ja USB-C-latausjohdon. Valmistaja Autorobot Finland Oy.